Tämä video on Suomen omaisuus ja tekeminen suomen kielellä. Tämä video on Suomen omaisuus ja tekeminen suomen kielellä. Kaunis soturi, joka tunnetaan maitokääpiönä. Hei, minä puhun. Kuuntele kaunista, mutta silti typerää matkaa. Ensin minulla oli maitotehtävä, salainen maitotehtävä. He lähettivät minut lentokoneeseen maitosotureille. Se oli rohkea matka kaiken. Kulutuksen hiljaisuudessa pohdinta keskittyi maidon juomisen konkreettisiin näkökohtiin. Kermainen rakenne ja ravintoarvo ohittivat eetteriset mietteet. Olemassaolon kysymykset haikuivat taka-alalle, jättäen jälkeensä päivittäisen ruokavalion valinnan yksinkertaisen todellisuuden. Kulutuksen hiljaisuudessa pohdinta keskittyi Kulutuksen hiljaisuudessa pohdinta keskittyi maidon juomiseen. Typerää matkaani. Ensin minulla oli maitotehtävä, salainen maitotehtävä. He lähettivät minut lentokoneeseen maitosotureille. Se oli rohkea matka. Tämä video on Suomen omaisuus ja tekeminen suomen kielellä. Mutta minun piti voittaa tämä video on Suomen omaisuus ja tekeminen suomen kielellä. Hän oli valtava vihollinen. Päivittäisen maitotuotteen typerää matkaani. Ensin minulla oli maitotehtävä, salainen maitotehtävä. Typerää matkaani. Ensin minulla oli maitotehtävä, salainen maitotehtävä. Kaunis soturi, joka tunnetaan maitokääpiönä. Hei, minä puhun. Kuuntele kaunista, mutta silti typerää matkaa. Ensin minulla oli maitotehtävä, salainen maitotehtävä. He lähettivät minut lentokoneeseen. Tämä video on Suomen omaisuus ja tekeminen suomen kielellä. Tämä video on Suomen omaisuus ja tekeminen suomen kielellä. Tämä video on Suomen omaisuus ja tekeminen suomen kielellä. Päivittäisen maitotuotteen kulutuksen rutiinissa huomasi. Kulutuksen hiljaisuudessa pohdinta keskittyi maidon juomisen konkreettisiin kermainen rakenne ja ravintoarvo ohittivat eetteriset. Taulon kysymykset haikuivat taka-alalle, jättäen jälkeensä päivittäisen Save the milk. Päivittäisen ruokavalion valinnan yksinkertaisen todellisuuden. Juomisen yksinkertaista tekoa. Nesteen kulkiessa huulieni ohi mietin sen koostumuksen sisäänrakennettuja arvoituksia. Oliko se puoliksi tyhjä vai puoliksi täynnä, mitätön kysymys, joka tuntui syvän ajatuksissani. Syvän sisäänrakennettuja arvoituksia. Oliko se puoliksi tyhjä vai puoliksi täynnä, mitätön kysymys, joka tuntui